Pois tieltä tarjoaa maastoajosafareja Länsi-Uudellamaalla. Maastoautosafarit järjestetään jykevillä 3,5-litraisilla Range Rovereilla. Autot on varustettu vaativaan maastoajoon ja niissä on muun muassa korotettu alusta, pohjapanssari, maastorenkaat, vinssit ja turvakaaret. Mönkijäsafari ajetaan ketterillä ja päättäväisesti etenevillä Arctic Cat nelivetomönkijöillä. Kuljettaja ja kyydissä istujat varustetaan ajokypärillä ja suojahaalareilla. Järjestämme myös esimerkiksi saunan, majoituksen, kokoustilat ja kuljetukset safarimaastoon. Katso lisätiedot netistä.